Varusmiespalvelusta suorittaneen 21-vuotiaan Milla Arosen piti sunnuntai-iltana 9. kesäkuuta 2019 palata viikonloppuvapailta Säkylään, mutta niin ei koskaan käynyt. Arosen äiti huolestui, kun tyttärestä ei kuulunut mitään. Äidillä oli käyttöoikeus Millan verkkopankkiin, eli hän pääsi näkemään Millan tilitietoja, ja sinne oli tullut tämmöinen pikavippi, 2 500 euroa, ja se ei ollut lainkaan niin kuin tunnusomaista Millalle, että hän olisi ottanut tämmöisiä pikavippejä, ja se tietysti vahvisti sitten epäilyä siitä, että nyt on jotain huonosti, ja tosiaan niin äiti teki katoamisilmoituksen Lounais-Suomen poliisille. Poliisi sai Arosen puhelimesta televalvontatiedot, joilla Arosen liikkeitä pystyttiin paikallistamaan katoamisviikon lopulta. Teknisessä tutkinnassa selvitettiin Arosen verkkopankkitapahtumia ja tilitietoja. Poliisi oli myös yhteydessä rahalaitoksiin ja pikavippejä myöntäviin firmoihin ja sai IP-osoitteet laitteista, joilla lainoja oli hankittu tai yritetty hankkia. Epäily henkirikoksesta vahvistui, kun poliisi sai haltuunsa valvontakamerakuvan. Pankkitiedustelun perusteella poliisi sai tietää, että tältä automaatilta Someron keskustassa yritettiin nostaa Milla Arosen kortilla 1 000 euroa käteistä rahaa. Nosto ei kuitenkaan onnistunut, koska PIN-koodi oli väärä. Poliisi sai automaatin valvontakamerasta valokuvan, joka vei tutkintaa eteenpäin. Tuli se vaikutelma, että tämä nostaja ei ole Milla itse, eli nyt tässä on joku toinen tekijä. Ja tästä lähti sitten se epäily, että tässä on nyt jotain, mikä viittaa henkirikokseen. Kun tämmöisen pikavipin tekee, niin sinne jää tietyt jäljet sitten niistä laitteista, joilla niitä haetaan. Poliisi pystyi saamillaan IP-osoitteilla tunnistamaan mobiililaitteiden käyttäjät. Nyt me tiedettiin, että näitä yrityksiä oli tehty 2 eri laitteella käyttäen kuitenkin niin kuin uhrin henkilötietoja. Yrityksiä oli tehty niin kuin molemmilla laitteilla sen jälkeen, kun Milla Aronen oli kadonnut. Ja varsinkin aamuyöllä 9. päivä kesäkuuta. Juttu oli heinäkuun aikana siirtynyt keskusrikospoliisille. IP-osoitteiden lisäksi saadut Google-paikantajan sijaintitiedot kiristivät entisestään silmukkaa epäilyn ympärille. Niitä analysoimalla pystyimme toteamaan, että nämä ovat kummatkin liikkuneet samoihin aikoihin samoilla alueilla. Ja näin ollen sitten meillä oli epäilty ja hänelle henkilöllisyys. Epäilty oli Arosen vuonna 1995 syntynyt entinen poikaystävä. Poliisi teki vielä lisää tiedonhankintaa ja seurasi epäilyn liikkeitä. Ex-poikaystävä otettiin kiinni elokuun lopussa. Hänet vangittiin epäiltynä Arosen taposta. Murhaepäily tuli sen jälkeen, kun enemmän tutkittiin tätä motiivia. Alkoi selvitä tämä taloudellisen edun tavoittelu. Esitutkinnan mukaan ex-poikaystävä oli saanut haltuunsa Arosen matkapuhelimen, verkkopankkitunnukset sekä pankkikortin ja yrittänyt hakea erilaisia lainoja Arosen nimiin reilusti yli 50 000 euron arvosta. 2 500 euron laina oli maksettu tilille ja juuri tuota epäilty yritti nostaa sunnuntai-aamuna, kun hän tallentui valvontakameraan. Pidettiin sitä niin kuin selvänä, että tässä on tarvinnut olla nyt joku suunnitelma takana. Et uhri on tarvinnut tappaa, jotta
hänen suunnitelmansa toteutuu. Todistajat kertoivat, että epäilty oli ollut suhteessa Arosen kanssa kontrolloiva ja aiemminkin väkivaltainen. Soitteli Milla Aroselle ja koitti kuitenkin, vaikka hänellä olikin jo uusi suhde, niin yritti niin kuin pitää kiinni ja vähän määräillä uhrin toimintaa. Epäilty kiisti esitutkinnan loppuun asti syyllisyytensä, mutta yllättäen joulukuussa esitutkinnan loppulausuntovaiheessa epäilty Jyri Nieminen tunnusti aiheuttaneensa Arosen kuoleman ja hävittäneensä tämän ruumiin. Aronen ja Nieminen olivat ajelleet viikonlopun öiden tunteina Niemisen autolla täällä syrjäisellä tiellä, joka johtaa Somerniemeltä Kiikalan lentokentälle. Tunnustuksen sen jälkeen Jyri Nieminen halusi näyttää poliisille täältä Oinasjärven tien varrelta läheltä Kiikalan lentokenttää sen paikan, missä hän oman kertomuksensa mukaan löi kerran Milla Arosta kasvoihin. Tästä tehtiin tuoreeltaan rekonstruktiovideo. Jyri Nieminen osoittaa paikan, jossa on tapahtunut tämä lyönti Milla Arosen kohdistuen ja näitä kädellä suuntaa ja etäisyyttä, niin ja nyt ollaan kyseessä Oinasjärven tiellä, eli mihin suuntaan tästä? Noin 200-300 metriä. Ja oliko niitä ennen mutkaa kuitenkin? Kyllä. Joo. Heillä oli sitten hänen kertomuksensa mukaan tullut riitaa vanhoihin ihmissuhdeasioihin liittyen. Nämä asiat olivat sitten johtaneet siihen, että jossain vaiheessa auto oli sitten pysäytetty semmoisen metsäisen tien laitaan ja siellä hän olisi sitten lyönyt kerran uhria kasvoihin sillä seurauksella, että uhri oli kaatunut maahan, eli isku oli ollut sen verran kova. Oli todennut, että uhri ei maahan makaamaan eikä enää nouse ja hiljeni kokonaan. Poliisin mukaan Niemisen osoittama tekopaikka ei vastannut sitä, mihin poliisi tarkan teknisen tutkinnan perusteella päätyi. Poliisin näkemyksen mukaan henkirikos tapahtui 5 kilometriä kauempana tällä ympyröidyllä alueella, mihin sekä Aronen että Nieminen paikantuivat lauantain ja sunnuntain välisenä yönä pitkäksi aikaa. Mä uskon, että hän halusi pitää tämän asian sillä tavalla itsellään, että hän ei sitä oikeaa paikkaa osoittanut, että me pääsen niin kuin lähemmäs tutkimaan sitä tarkemmin. Myös Niemisen kertomukseen yhdestä kädellä tehdystä lyönnistä poliisi on suhtautunut epäillen. Tekotavasta ei voida olla varmoja. Se on tietysti tämmöisessä tilanteessa ongelmallista, kun uhria ei ole löytynyt. Niin ei pystytä tekemään mitään päätelmiä siitä, että minkälaisia vammoja on. Ei ole pystytty tekemään sitä kuolemansyyn selvitystä. Se, että olisiko se sitten ollut pikaistuksissaan ja yksi lyönti, niin se ei meille esitutkinnassa näyttäytynyt uskottavana. Niemisen kertoman mukaan hän meni teon jälkeen paniikkiin, nosti uhrin autonsa ja ajoi kotiin hakemaan jätesäkkejä. Niillä hän peitteli uhrin. Hän oli sen jälkeen ajanut isänsä kotitilalle, eli hänen omalle kotitalolleen. Ja siellä sitten laittanut uhrin tämmöiseen lukittuun roskasäiliöön, joka on niin kuin mökkiläisten käytössä. Jostain syystä Nieminen ei kuitenkaan halunnut tai sitten ei vaan tiennyt kertoa roskasäilöstä tarkempia yksityiskohtia. Siihen kertomukseen jää sellaisia aukkoja, jotka antaa kuitenkin edelleen aiheen epäillä sitä, että näin se ei ole tapahtunut, että siinä on mahdollisesti vielä joku muu vaihtoehto. Käräjäoikeus hylkäsi murhasyytteen ja tuomitsi Jyri Niemisen törkeästä kuolemantuottamuksesta vajaan 3 vuoden vankeusrangaistukseen. Hovioikeus arvioi asian toisin ja langetti viime heinäkuussa Niemiselle elinkautisen Milla Arosen murhasta. Hovioikeuden mukaan Niemisen toimet ennen ja jälkeen Arosen kuoleman osoittavat teon suunnittelua ja motiivi on ollut taloudellisen hyödyn hankkiminen.
Hovioikeudessa oli todisteena myös tämä Niemisen puhelimesta löytynyt video, jossa Nieminen muutama päivä henkirikoksen jälkeen tekee maastavedon 250 kilolla. Kuulustelussa hän oli väittänyt käden olleen kipeä siitä yhdestä lyönnistä, mutta ei muistanut kummalla kädellä löi Arosta. Sitä videoa katsoo, niin siitä voi päätellä, että kädessä ei voi olla kipuja eikä ainakaan mitään murtumia, jos nostaa niin isoja painoja heti tämmöisen lyönnin jälkeen, missä olisi mahdollisesti kipu käteen tullut. Milla Arosta ei vieläkään ole löydetty.